Korkeakouluissa on ruvettu kirjaamaan strategioihin ja erilaisiin dokumentteihin moninaisen yhteisön tasa-arvo- ja yhdenvertaisuuden tavoitteita. Jossain määrin ehkä yllättävää oli, kun arviointivierailuilla keskusteltiin johdon ja henkilöstön kanssa, niin se yhdenvertaisuuden käsite oli hiukan erilainen kuin mitä ehkä ymmärretään tosiaalisen yhdenvertaisuuden käsitteellä. Hyvin paljon nimenomaan korostettiin sitä, että kaikille tulee tarjota samanlaista palvelua. Puhuttiin ehkä semmoisesta tasa-arvon käsitteestä, että se on tasa-arvoista, että kaikki saavat samaa palvelua. Näin toimitaan yhdenvertaisesti. Ja kun taas sitten toisaalta tämä tosiaalisen yhdenvertaisuuden käsite ymmärtää sen, että meidän on tunnistettava nämä aliedustetut ryhmät ja heidän erityistarpeensa. Arviointivierailut kuitenkin sitten osoitti, että tätä erityiskohtelun tarvetta ei tämän kohderyhmän osalta tunnisteta ja sitä ei nähty tarkoituksenmukaiseksi. Meidän suositus on kuitenkin se, että jotta me voitaisiin tarjota laadukkaita oppimiskokemuksia ja pystyttäisiin oikeasti toimimaan yhdenvertaisesti, on äärimmäisen tärkeää, että me tunnistetaan tämä erityisryhmä omine tarpeineen. Ja tietyllä tavalla myös sitten tunnistetaan se positiivisen erityiskohtelun tarve, jotta me voitaisiin toimia oikeasti yhdenvertaisesti. Yksi hyvä esimerkki on esimerkiksi nämä maahanmuuttaja- ja korkeakouluopintoihin valmentavien koulutusten tarve, eli missä pyritään saamaan sitä akateemista kielitaitoa sille tasolle, että tämä kohderyhmä oikeasti on yhdenvertaisessa asemassa pyrkiessään opiskelemaan suomalaiseen korkeakouluun. Tällä hetkellä toimintaa korkeakoulussa rahoitetaan pitkälti hankelähtöisesti ja kehittämistoiminnassa tietysti projektit ovat aina ihan tarpeellisia. Nimenomaan tässä korkeasti koulutettujen maahanmuuttajien tematiikan osalta kuitenkin nämä toistuvat hankehaut ja tietyllä tavalla tämmöinen hankkeiden pirstaleisuus näkyy myös meidän arviointivierailulla. Et erilaisia kokeiluja tehtiin, mutta se ajatus siitä, että miten nämä oikeasti jää elämään ja miten nämä rahoitetaan tämän hankkeen jälkeen, niin sitä ei kukaan pystynyt vielä kuvaamaan. Ja toisaalta, jos me ajatellaan tämmöistä hankelähtöistä toiminnan kehittämistä, niin se myös kuormittaa korkeakouluja hyvin paljon, tekee siitä toiminnasta semmoista lyhytjännitteisempää. Ja sillä tavalla suosittelemme ehdottomasti semmoisen systemaattisemman kehittämisen linjaa jatkossa ja pyrkimys ehkä pois tämmöisistä pirstaleisista yksittäisistä hankkeista.